Nyt me tehdään täydellinen vapaapäivä villassa. Mari, minne sä oot mennä eka? Mä ainakin haluaisin ostaa ekana karkkia. Mennään hakemaan karkkia. Go wild. Vähän näytä. Tykkäät sä lakusta? Todellakin. Valmis! Wow, on hyvän näköinen, mutta kyllä siinä olisi pari kauhaa vielä mahtunut. No niin kyllä ois. Mut hei Veikko, mihin sä haluat mennä seuraavaksi? Totuus on, mä tarvitsen uudet kengät. Kyllä ne nää muuten on. Nyt on kengät, nyt mä oon tyytyväinen. Minne sä oot seuraavaksi? Mulla olisi vähän nälkä. Mitä sä haluat syödä? Burgerit. Okei, mitä sä haluat? Mä voisin ottaa ton vegen ja sit mä voisin ottaa ton chickenin. Mäkin otan, mä otan 2 nyt sesame chickenin. Hirveä nälkä. Oi vitsi, mä oon ihan täynnä. No niin hyvä. Mihin sä haluat mennä seuraavaksi? Se makea digiseeli, se iWall. Okei, sä tuut niin häviin. Mä voitan sut. Kato, mä voitin. Nyt se on ihan huikea päivä tänään. Oli tosi kivaa. Tullaan huomenna uudestaan. Tullaan. Todellakin. Todellakin.